Joo. Oikein hyvää iltapäivää kaikille, yötä ja aamua. Nyt olisi videon aiheena, mitä mieltä Niilo 22:sta? Mä oon miettinyt, että mä teen tän videon jonkun aikaa jo. Mä periaatteessa oon vähän samankaltaiset videon tehnyt jo aikaisemmin, missä mä oon ottanut osaa Niilon tekemisiin. Mutta mä en ole ehkä tehnyt semmoista läpikatsausta kuitenkaan siitä ihan kokonaan, että mitä mieltä mä oon henkilöstä, tubettajasta, nimeltä Mikael Kosola, aka Niilo 22. Niin tässä se nyt tulee. Tätä ei ole sit mitenkään skriptattu. Menee samalla tyylillä kuin tuo UPI-video, mikä oli jonkun näköinen viraali hitti. Mutta joo. Tosiaan, Niilo 22, tuo on meidän kaikkien vihaama ja rakastama aidon tubettamisen sankari. Mä oon katsonut Niiloa todella pitkän aikaa, jo silloin sieltä itsemurhayksiöstä lähtien tietenkin, niin kuin varmaan suurin osa, pitänyt välillä taukoa, jatkanut taas. Mä en ole pitänyt hirveän pitkiä taukoja. Et sanotaan näin, että jos mä oon vaikka ollut viikon, tai en ole viikko ollut koneella, niin kyllä mä puhelimenkin kautta oon sitä katsonut. Että et silleen. Mutta joo. Niilohan on semmonen luonnon lapsi periaatteessa, jos sitä nyt sellaiseksi voisi sanoa, kun ei se hirveästi ulkona oo, mutta mut siis semmonen viaton oleskelija. Semmonen ehkä liiankin rauhallinen ja sit taas siinä mielessä, kun se on niin rauhallinen tavallaan luonteeltaan, niin sit se ei kestä sitä, että jos ympärille tulee jotain muutoksia tai tapahtumia tai ihmisiä, niin tai siis ihan jotain, siis ihan mitä tahansa, mikä eroaa siitä, mitä on jatkunut vaikka viimeiset 2 tuntia. Niin hermot sillä menee kyllä heti. Että kun sitä miettii, että mitä se niinku tavallaan, miksi se esimerkiksi menettää hermonsa hirveän herkästi. Niin esimerkiksi kun se lyö varpaansa tai jotain ei voi tehdä yhdellä kädellä, niin sitten se on semmoinen niinku totaalinen maailman loppu siinä vaiheessa. Mutta sekin on justiin, että se on oikeastaan, se ei välttämättä oo sitä aitoa Niiloa tai aitoa Mikael Kosolaa. Mä en sano sitä, että se näyttelee kameralle, mutta se on mahdollisesti jossakin vaiheessa vähän näytellyt. Mä muistan silloin itsemurhayksiön aikoihin, niin monet haukku sitä, että hän matkii Pasi Viheraho. Monet tavallaan oli silleen, kun Viheraho oli tehnyt jonkun videon, niin Niilolta tuli joko eka tai toka video siltä, niin siinä tehtiin samoja juttuja. Ja tietynlaisia tämmöisiä tapoja, miten ollaan kamerassa, niin kyllä Niilo on sieltä Viheraholta ottanut mallia. Ja just nämä jotkut, mä muistan silloin aikoinaan, monet varmasti muutkin Viherahosta muistaa sen, että se hermoilee kanssa, tai hermoili aikana, ja sitten oli just sitä, että yhdellä kädellä ei voi tehdä mitään juttuja. Niin Niilo tavallaan niin kuin imi sen itsensä, sen vaikutteen siitä, ja sitten se rupesi käyttämään sitä samaa. Yhdellä kädellä ei onnistu, ja sitten raivostutaan herkästi, kun tulee jotain tavallaan niin kuin normaalista poikkeavaa, niin siinä se tavallaan niin kuin sitten käsitellään suuttumuksena, mikä on aika jännää. No joo, tuosta suuttumisesta nyt ehkä tuli sitten toi sanottua, mitä mä oon ajatellut, että siinä saattaa olla just tämä, että se on alkujaan ollut joku muu esittänyt ehkä jopa, mutta sitten siitä on tullut niin yleistä, tai sitten siitä on tullut semmoinen tapa, ja sitten se on muuttunut ihan niin kuin sen omaa luontoa on tullut kanssa, tai
luentaa sen. No, kyllä se sieltä tulee, kun on tullakseen. Että niinku, se on omaksunut sen tavan ja imennyt sen niinku siihen omaan luonteeseen. Luonteeseen, noin. Että se on sen sinne niinku ottanut ja siitä on tullut sitten ihan todellisuutta sille käyttäytymismalli tavallaan. Ja sit on justi, tää oli hauska, kun joskus aikoinaan niillä laitto sitten he liikkasi Vimeoon niin sen lapsuudesta pätkiä. Siinä oli, kun Niilo eli Mikael on vauvana. Isä huutaa siellä, ilmeisesti isä huutaa siinä taustalla, Mikael, Mikael, siitähän tuli ihan mieletön hitti saman tien. Ja sitten nämä oli jossakin ilmeisesti jossain Lapissa tai jossain niin kuin tämmöisellä niin kuin vuokramökillä tai jossain, ja sitten se menee sinne siellä pihalla leikkiin jollain autolla, tai mä en muista enää, mutta kuitenkin se on niin hassu, niin kuin, että mä voisin kuvitella, että Mikael tänä päivänäkin voisi käyttäytyä samalla tavalla kuin siinä se pieni poika. Et se ei ole niin kuin muuttunut periaatteessa siitä. Et se on niin semmoinen lapsenomainen ihminen, jopa nytkin, kun 40 lähestyy, niin, se on ihan. Se on niin outoa just kanssa, että miten se on pystynyt pitää sen niinku tavallaan sen aitouden. Että se ei ole niinku, olisiko sillä niinku, että se ei ole lähtenyt aikuistumaan. Olisiko se juttu, mikä tässä on, että jostain syystä tavallaan niinku se kehittyminen ihmisenä on jäänyt kesken. Mä pystyn itsestänikin sanoa sen, että mä oon aika niinku lapsenomainen myös monessakin asiassa. Tai no, jos en nyt ihan pienen lapsen, niin ainakin se on sen teinin, että innostun samalla tavalla vieläkin. Ja sitten se innostus lässähtää ihan niin kuin silloin aikoinaan kaikilla. Niin, sitä on vieläkin, että niin kuin, ainakin mä koin aikuisuuden lapsena tai nuorena sellaisena, kun mä muita aikuisia näin, niin ei ne ollut sellaisia, että ne innostuu asioista ja näin. Niin kuin, mulla on vieläkin se. Mutta niin kuin, niillä se on vielä entistä enemmän, että et se on niin kuin ihan siellä lapsen tasolla se innostuminen, varsinkin niin kuin näiden just, kun tulee joku kamera esite vaikka, ja se innostuu niistä ihan tosissaan, niin kuin, että hänen täytyy saada noin, että vähän niin kuin, että ollaan kynällä laittamassa ympyröitä kuvastoa, että mitä halutaan joululahjaksi, että se menee niin kuin ihan niin pitkälle siinä asiassa. Niilo ihmisenä on hyvin mielenkiintoinen just näistä kaikista tällaisissa asioissa, että kun yrittää katsoa niinku tavallaan pintaa syvemmältä niitä videoita justiin, että kaikkea se, että miten se, niinku se Niilo henkilöhahmo siinä, mitä se niinku omaa tai minkälainen se on, niin mulla tulee tällaisia mielipiteitä siitä, että se on niinku hyvin lapsekas, herkkä ja tämmönen niin kuin rauhallinen yksineläjä. Et jos ajatellaan, että silloin olisi, sehän on hakenut niitä naisia videoidensa kautta ja ihmetellyt, miksei hän kelpaa, niin, sehän onkin tässä niin hyvä kysymys, että yleensähän sanotaan, tai jopa laulukin menee, että miksi naiset rakastuvat renttuihin, niin se Niilon kohdalla se oikeastaan näkyy tosi hyvin. Et liian tommonen Niilo, niin se ei vaan vedä puoleen varmaan naisia. Ja varsinkin just tää niin monessa kohtaa vähän niin kuin kehityksessä.
Mä en halua sanoa jälkeä, kun se ei tavallaan ole mitenkään jäljessä. Niin kuin, se ei ole niin kuin vammainen, vaan sillä on varmaan joku hieno psykologinen nimitys sille tilalle, missä Niilo on, mutta tota noin, niin mä en sitä nyt osaa keksiä, koska minäkään olen niin hirveän kehittynyt. Mut siis, enkä mä halua lähteä tässä itseäni nyt koko ajan vertaamaan niin kuin Niilo, vaikka mä kyllä varmasti tuun sitä tekemään. Mut niin kuin, se on justi, että niin kuin Niilo tyyppinä on hirveän vaikea nähdä, että sillä olisi nainen vierellä. Et jos hänellä olisi nainen siinä, ja vaikka Niilo ei ihan olisi sellainen kuin se videoilla on, niin se olisi kuitenkin aika paljon sitä. Tämä on vaikea sanoa, tai pukea sanoiksi nämä, niin kuin, tämä ajatus. Että niin kuin, miten niin kuin Niilo pystyisi olla naisen kanssa? Miten se pystyisi olla suhteessa? Minkälaista se olisi? Jos sitten rupeaa miettimään, niin minkälaista saattaisi olla niin kuin ajatellen koko ajan sitä, että minkälainen Niilo videoillaan on ja mitä se niin kuin tavallaan paljastaa itsestään niin kuin syvimmästään. Niin veikkaisin, että se suhde naisen kanssa oli, ensinnäkin se olisi tosi vaikeaa se, että se nainen tulisi siihen mukaan hänen elämäänsä. Mutta jos se tulisi, niin Niilo olisi siinä suhteessa kuitenkin se vetäytyjä. Eli tota noin, niin ei hän vetäisi sitä suhdetta eteenpäin tai mihinkään suuntaan, mutta suhde olisi olemassa. Vaikea selittää. Mut niinku se ei niinku, ne ei rakentaisi yhdessä, koska Niilo ei tekisi sitä. Mutta se just, että miten se nainen saataisiin Niilolle ja miten nainen saataisiin kiinnostumaan Niilosta ihan siis niin pitkälle, että siinä olisi suhde, niin mä en näe sitä todennäköisenä. Se on hirveän surullista sanoa näin, mutta siis se ei vaan tunnu mahdolliselta tai no mahdolliselta ehkä joo, mut epätodennäköiseltä. Hyvin epätodennäköiseltä. Et sitä naista tuskin on tulossa ja sit näkyy just siinä tää Niilon katkeroituminen monessa asiassa, että se miten Niilo elää tämänhetkistä elämää, niin siinä niinku vähän niinku on taustalla semmoinen katkeroituminen ja semmoinen harmitus, että en mä enää kerkiä. Siis vaikka perhettä perustaa tai että vuodet menee liian nopeasti. Ehkä. Voihan se johtua jostain muustakin, se katkeroituminen ja semmonen, se ei niinku löydä tavallaan enää sisältöä ja niinku elämästään. Ja vähän niin kuin olisi valmiina heittämään pyyhkeen kehää. Et se vähän niin kuin vaikuttaa siltä. Ja jossain vaiheessahan se oli oikeasti, niin kuin mä pelkäsin, ihan oikeasti tekee itselleen jotain. Ja se oli joskus kesään tai no syksyn aikaa ehkä enemmänkin nytte, 2018. Ja silloin se just niin kuin oikein tuli tämä tämmöinen turhautuminen ja katkeroituminen, niin kuin se näkyy siinä sen yleisessä hapituksessa, käyttäytymisessä ja semmoisessa niin kuin kanssakäymisessä tai kanssakäymättömyydessä ihmisten kanssa. Sitten on tapahtunut sitä vetäytymistä paljon niin kuin nytkin, niin, kun se muutti, niin edelleenkään asuntoa ei olla esitelty. Ja muutosta ei ole puhuttu. Miksi itsemurhayksiöstä piti lähteä pois? Kyllähän silloin puhuttiin siitä, että hän tekee sen, koska sinne tehdään näitä tilauksia ja kiusaa.
Mutta ei se ole mihinkään loppunut. Tämähän nyt paljastui saman tien tämä osoite, sit, kun se ei sitä mennyt salamaan. Sehän olisi senkin voinut tehdä, jos se olisi oikein tehty. Mutta siinä oli niin, mutta mennään jo tähän muusta juttuun kohta vasta. Puhutaan tästä Niilon olemuksesta enemmän vielä. Miten mä näen Niilon ihmisenä, niin mä näen sen, en ehkä voi sanoa, että epävarmana ihmisenä, mutta tämmöisenä katkeroituneena, vähän niin kuin eksyneenä ihmisenä, että hän haluaisi olla enemmän, hän haluaisi tehdä enemmän, mutta hän ei huomioida tai hän ei saa sit huomiota, jota hän on hakemassa. Ja sitten se ihmettelee sitä, että miksei mua huomata. Ja nyt sillä on sitten nämä videot. Ja video on ollut yksi syy, mutta nyt se alkaa olla vähän sitä mieltä, että videoiden kauttakin tulee vaan sitä negatiivisuutta, kun jonnet kiusaa, ja ne kiusaa tosi, tosi törkeällä tavalla. Ne on ihan kusipäitä. En sano tosiaankaan, että fanit, koska fanit ei tee niin, kusipäät tekee niin. Et ehkä se olisi niinku sitäkin on varmasti miettinyt, että hän lopettaa videoiden teon. Ja jos hän lopettaa, se on sanonut kyllä, että ei hän tule lopettaa koskaan videoiden tekoa, mutta se on vähän näin, että mietin nyt, että jos kun ei siellä enää ole sitä sisältöä oikein nytkään, ja kuitenkin videoita tulee, ja mitä ne videot on sisältä. Ja se on just sitä katkeroitumisen merkkiä, että videoiden sisällöstä ei enää löydy mitään positiivista. Ne on vain sitä negatiivisuutta, jossa se nyt elää. Niillä on kehittänyt ympärillä tällaisen hyvin myrkyllisen alueen, missä se on ja elää. Ja vähän niin kuin, että se taistelee koko ajan sen kanssa, että niin kuin ruokaa ei tehdä, kun äijät ei ruokaa tee. Ja on niin kuin, että kun on ne ääripäät ja Niilo ei osaa olla siellä keskellä. Että se juoksee niin kuin koko ajan päädystä päätyy, mutta ei pysähdy missään vaiheessa välissä. Siis missään asiassa, että on justiin tämä, että hän ei tee ruokaa, mutta hän syö sitä. Hän ei tiskaa, mutta haluaa puhtaita astioita, mistä hän voi syödä. Siis tämmöisiä niinku 30 minuutin pesuohjelma täytyy löytyä pyykinpesukoneesta, koska ei sitä 2 tuntia pestä pyykkejä, perkele. Et niinku, siis tämmöisiä ihmeellisiä, miksikä sitä voisi sanoa, semmoisia niinku periaatteita, millä ei ole mitään niinku järjellistä pohjaa, mutta koska niitä pitää olla, niin sit niitä on Niilolla. Ja se on sitten johtanut just siihen, että kun ukko nyt on niinku itselleen asettanut nämä hyvin myrkylliset rajat tai tällaisen pilven, jossa se on, niin eihän se siellä hyvin voi. Mutta se ei voi tulla poiskaan sieltä, kun se on asettanut niitä sen kaltereita sinne ympärille, ettei varmasti niinku voi aurinko paistaa kunnolla läpi. Se on niin outoa. Yhdellä videolla toivotaan, että tulisi nyt sitä lunta. Ja sitten kun sitä lunta on, niin voi perkele, kun tätä valkoista paskaa on taas täällä. Mutta senhän piti tykätä siitä, että siellä on sitä. Siis sit se ei tykkää siitä. Ja tätä on niinku justiin monet sanonut kommenttiosiolla justiin, että mikä tämä niinku on, että kun ei mikään sitten kuitenkaan riitä ja mikään ei kelpaa. Niin se kertoo just siitä, että hän on ajanut itsensä siihen tilanteeseen, mistä se ei voi enää kääntyä poiskaan, koska siellä ei ole enää mitään, mihin se kääntyy.
sillat on poltettu ja niin päin pois. Tämä on aika hurja tämmöinen niin kuin heitto, että mäkin nyt niin negatiiviseen sävyyn Niilosta puhuu, mutta mä en halua puhua, koska siis kyllähän mä Niiloa katson sen takia, koska sitä on kiva katsoa. Et siis silloin harvoin vielä tänä päivänä, kun nyt hauskoja videoita on ja Niilon nähdään jopa hymyilevän, niin kommentti jos jokin räjähtää niin kuin riamuun, että hei, siellä on, nähtiin taas pitkästä aikaa, kun Niilo hymyili. Mutta siis ne on tosi harvinaista herkkuu sellaiset videot ja hetket, että Niilo nähdään onnellisena. Nytkin kun se on saanut uuden pesukoneen ja astianpesukoneen, ja ilmeisesti nämä on aidosti fani juttuja, että niin kuin fanit on laittanut tulemaan, niin se kiitollisuus niissäkään ja se into, että nyt mulla on nää, niin se on vähän silleen, niin kuin, että olisiko mun pitänyt ottaa näitä vastaan, että oliko tää nyt vähän jotain mun rakentamia rajoja vastaan tai jotain tällaista. Että se into ei pääse sieltä läpi. Ja sitten se on silleen, kun näissä tilanteissa saisi olla tosi innokas. Mutta sitten se on silleen, niin kuin, no kiva kun tuli. Että silleen, tosi kiva. Kiitos. Kiitos suunnattomasti. Ja sitten se on niinku pst, ohi. Et niinku kyllä siis niinku se on niin hassu, että Niilo ei anna itse niinku niitä nautinnon aiheita ei enää saa olla. Et koska se olisi epääijämäistä. No. Mut joo. Tommosia niinku mielipiteet mulla on sieltä tavallaan niinku Niilon pään sisästä, mutta voitais puhua niistä muutoista ja näistä nyt, niin kun se muutti sieltä itsemurhayksiöstä, muutti tohon uuteen asuntoon, missä se nyt on asunut, olisiko nyt on pari vuotta, mä en pysy ajankärryillä ollenkaan, mutta siis silloin kun se muutti, niin se oli hyvin salamyhkäistä, tosi outoa ja tämmöistä niin kuin, syitä ei kerrottu ja siinä oli vaikka mitä niin kuin, outoa. Ja sitten oli tämä, että kun joku liikkasi sen, että uuden asunnon ovessa on kaksi sukunimeä. Ja Niilo otti siihen jotain kantaa, mutta se ei niinku vienyt sitä niinku loppuun asti. Mikä tämä ensimmäinen nimi oli? Oliko se sen äidin? Ja miten se on saanut tämän asunnon? Onko tämä asunto kunnan? Vai onko tuo asunto niinku äidin kautta joku yksityinen? Että niinku, mikä tämä kämppä on, missä se nyt asuu? Ja sitten on tosiaan se, että miksi se muutti sieltä itsemurhayksiöstä pois. Sillähän meni siellä ihan hyvin. Siis niinku, siellä vielä oikeasti meni hyvin. Sitten se muutti tähän isompaa kämppää. Ja siinä ei sitten, niinku, siellä on oikeastaan kaikki videot suurimmaksi osaksi on ollut negatiivi painotteisiin. Ei, ettei ole ollut sitten iloa ollenkaan. Niin, mitä on, siis niinku, mikä tämä iso muutoksen aiheuttaja oli? Se voi olla, että sen on jotkut lautalaiset jo selvittänyt ja näin, ja se julkikin jossain jo. Mutta niinku, siis mä en ole ottanut selvää siitä sitten, että jos se nyt on jossain, niin mulle voi linkata siitä kyllä sitten, mä menen lukemaan. Tai jonkun videoin, mitä niillä on. Eihän mä nyt kaikkia niillä videoita tietenkään pystynyt mitenkään katsomaan. Mä olen vain ihminen. Siellä on niin paljon sitä videoa. Mutta siis joo, siis mikä on muuton pohjalla ollut niinku ihan aidosti? Se asunto oli mun mielestä ainakin, tai siis niinku tyhmästi sanon mun mielestä, siis Niilohan sen tietenkin päättää, että missä hän asuu. Mutta ihan riittävä Niilolle. Että siellä oli ihan hyvin kaikki noi, mitä sillä oli.
niin oli siellä itsemurhayksiössä. Mutta joo, onko se nyt, että se asuu vähän lähempänä äitiään ehkä? Jotain tämmöistä, mutta siellä menee juna vieressä. Tuommoisia. Mutta niin, ja sitten on just tosiaan tämä, että niillä on elämä muuttu niinku kertaheitolla niin paljon negatiivisempaa suuntaa tämän uuden asunnon myötä. Että mitä siellä on sattunut? Mitä siellä uudessa asunnossa on, tai siinä niinku, mikä on tämän pohjalla, tämän koko asian pohjalla? Siellä sanotaan varmaan nyt Marjoriitta, mutta mikä sekin oli? Mikä oli tämä tyttöystävä juttu? Oli Marjoriitta ja sitten sillä oli tämä joku toinenkin, mä en muista sen nimeä. Että kyllähän näitä on. Ja niillä on näitä naisseikkailujakin ollut. Mutta ne oli tosiaan silloin, niin ainakin nämä julkitulleet, niin ne oli vielä silloin siellä ensimmäisen asunnon puolella kuitenkin. Ja niin, ja sitten se viskosi sitä jotain, sitä sormusta sinne jonnekin jorpakkoon jossain vaiheessa, ja mikä se juttu oli. Ja nyt se on luopunut muuten niistä, sillähän oli niitä pääkallosormuksia ja vaikka mitä, sillä oli ruuvit korvissa. Eikö se ole niistä kaikista luopunut sille? Ei ole enää näitä tämmöisiä. Että se kai niistä lähti sitten pois, kun se laihtui, niin sitten se katsoi, että se ei enää halua käyttää niitä. Että nyt tyyli muuttuu kertaheitolla ja sehän muuttuu. Ja jotkut sanoivat, että parempaa, toiset sanoivat, että huonompaa suuntaa. Mä jään siihen keskitielle, koska niissä on kummastakin hyvät puolet, mutta kyllähän siinä painon pudotuksessa, niin kyllähän siinä niin kuin paljon hyviä puolia ja sitä lupsakkaa meininkiä, rentouta ja reteitä meininkiä, niin, niin lähti kertaheitolla pois, että niillä oli se sitten humalassa tai ei ollut humalassa, niin siinä oli kuitenkin aina se semmoinen hauskuus siellä jopa valitusvideoissa itsemurhayksiön aikana oli se semmoinen. Mutta nyt se on niin kuin, se on nyt todella niin kuin tämmöisen sanoin myrkyllisessä ympäristössä, ja sitä ei yhtään auta nämä kettuilevat kommentoijat sit sitä tilannetta, mutta sitten taas ne elää sillä, että kommenttiosiohan on Niilon videoilla, vaikka meidän pitäisi puhua nyt Niilosta enemmänkin kuin vaan videoista, mutta sanon tämän kuitenkin, että kommenttiosiohan siellä on niinku, se on niinku, se on tavallaan niinku nykyaikana videoiden suola. Että jotkut jopa niistä niin luoheitoista on hyvin heitetty, että ne on niinku hyvin rakennettu ja se niinku on hyvin, siis kirjaimellisesti hyvin kirjoitettu. Ja mutta oikeastaan Niilo, kun on ottanut niistäkin sen asenteen, että ei käy, niin, ja on tullut banaania, niin sieltä on lähtenyt turpoherätut ladat. Siellä oli vaikka kuinka paljon näitä tällaisia legendaarisia kettuilijoita siellä kommenttiosioissa, jotka osas hyvin, kirjaimisesti osas hyvin vittuilla. Siis ne oli niinku hauskoja. Ja ne oli myös ovelia. Osa jutuista oli tosi ovelasti ja hyvin tehty. Ja sitäkin on niinku tylsistetty nyt, koska nämä parhaimmat on ajettu pois. Sitten on näitä, kun, miten Niilon yhteisö elää, niin tullut näitä remix-videoita. Niin Niilohan ei dikkaa niistäkään ole. Vaikka jotkut on todella hyviä, sen pitäisi ottaa ehdottomasti ne itselleen, niin kuin, että hei, tämä on mahtavaa. Ja niin kuin, että hei, kyllä mä teen jotain oikein, kun yhteisö tällä tavalla reagoi. Että niin kuin näistä munkin videoista saadaan jotain hauskaa, sen pitäisi ajatella, kun niin, että nämä on vaan tehty vittuilutarkoituksessa Niilolle. Ja osa varmasti onkin, ja siellä on paljon myös huonoa, mutta on RJ Laaksosta. Ikävä kyllä sieltä ei ole kuulunut pitkään aikaa enää mitään. On monia muita. Siis, ja sitten on näitä muusikkoja, jotka on tehnyt todella hyviä biisejä. Siis ihan laadukkaitakin biisejä. Ja se pitäisi ottaa, niin kuin, jos Niilo olisi ottanut nekin niin kuin messiin. Että hienoa. Mahtavaa, kun te olette saaneet aikaiseksi tällaisia juttuja. Tosi hauskaa. Niin
siitä olisi voinut tulla sellainen menestys, että niin siellä olisi jossakin kesäfestareilla niin Niilo on lavalla lämmittelijänä ja niin heittää näitä biisejä, näitä remix-biisejä heittelisi yleisölle. Se olisi, siis, ja mitä? Siellä on just sitä Niilon fanikantaa siellä yleisössä. Ne olisi ollut ihan haltioituneena. Kyllä Niilon kannattaisi myöskin tajuta se, että se yhteisö, mitä se on rakentanut, tai oikeastaan mitä yhteisö on rakentanut sen videoilla, tai videoista, tavallaan itsensä on laajentanut ilman Niiloa, niin sen pitäisi nostaa sinne enemmänkin hattua kuin kääntää selkä. Et ei se ole kaikki negatiivista, ei kaikki ole negatiivisella pohjalla tehty. Ja kun Niilolla on tämä, että joko tai. Joko sä oot hyvä tyyppi tai sä oot täysin paska tyyppi, mutta sä et voi olla vaikka, sä et voi olla siinä välissä. Sä oot aina paska tyyppi. Ja nyt justiin sitten, että miten Niilo esimerkiksi reagoi sen videoiden kommentteihin, että siellä on tosiaan sitä loaheittoa tosi paljon, ja sitä ei pidä hyväksyä, eikä arvostaa millään tavalla, mutta niin siellä on myös sitten semmoista niinku rakentavaa kritiikkiä, ja sitten on just tätä huumoriarvoa, että osataan niinku vähän kettuilla niinku oikeasti silleen pilkes silmäkulmassa, ja Niilon pitäisi ymmärtää se. Että niinku se yhteisö on mun mielestä, se on myrkyllinen, mutta siellä on ne muutamat hyvät, jotka saa siitä niinku kestävämmän ja, tai niinku kestettävämmän. Niitä Niilon pitäisi tavallaan niinku dikata, kun et antaa niille banaania. Näin. En tiedä. Mä varmaan itseni laittaisin siinä sellaiseen kategoriaan, jossa mä oon sen rakentavan palautteen antaja tai mä ehkä annan jopa suoraan ohjeita, että jossakin tilanteessa, vaikka tietokoneessa tai jossain muussa, mutta kun se on niin turhaa, koska Niilo varmaan ottaa suurimmaksi osaksi kaiken kommentoinnin pelkkänä vittuiluna. Et kun se kiusanteko, mikä siellä on, niin se on mennyt tosi pahaksi. Niin toisaalta se myös ymmärtää, mutta sitten on justiin tämä Niilon ajatusmaailma, että mennään ääripäästä toiseen. Niin se tarkoittaa vaan sitä, että joko siellä on kaikki kivoja tai kaikki on kusipäitä. Niin me ollaan tässä tilanteessa, että ei se oikein auta, että jos Niilo yrittää saada kontaktia sieltä kommenttiosiolta, niin se on aika turhaa. Et ei se niitä jaksa. Ja mitä enemmän isomman jutun sä kirjoitat sinne, niin sitä todennäköisempää on, että niillä ei tosiaankaan lue sitä. Mut kyllähän toi niinku Niilon käyttäytyminen niin on ymmärrettävää, mutta sitten kuitenkin ei ole ymmärrettävää. Mä oon nyt varmaan toistanut tuosta asiasta nyt taas liikaa itseäni, mutta sitten voitaisiin mennä siihen, että miten mä tykkään Niilon videoista. Ja siis mä tykkään niistä äärettömästi. Mä tykkään jopa näistä nykyajan valitusvideoista. Kuten mä tykkäsin vanhoista juopotteluvideoista ja mä tykkäsin niistä sen aikaisista tavallaan alkuperäisistä valitusvideoista ja kaikista päivän kertomisvideoista. Ne oli ihan huippuja ne kertomisvideot. Niitähän ei enää myöskään tuu. Niilo ei kerro siitä, että kun se on työharjoittelusta tai jossain näissä aktiivimallisysteemeissä, niin se ei kerro, että miten on päivä mennyt. Ja ennen vanhaa, kun se meni asioimaan, meni vaikka äitinsä kanssa niin Tampereen, niin se kertoi sen, että kun meni autoon, niin oli kivaa ja kaikkea tällaista. Ja nykyään ei se kerro näitä juttuja enää. Että positiivisuutta ei saa olla Niilolla. Mutta mennään joo. Mitä mä tykkään sen videoista tosiaan, kun katsellaan, niin ne on viihdyttäviä. Ja mulla ja mun äidillä on semmoinen tapa, kun se asuu ihan tossa
viereisessä talossa. Mä käyn usein siellä päivällä tai aamulla kahvilla, niin me laitetaan Niilo pyörimään. Mä oon saanut sen vähän niin kuin Niilokoukkuun. Se sanoo, että se ei ole koukussa. Se ei katso itse niitä videoita, mutta jos mä oon siellä, niin se suostuu katsoa. Me katsotaan niitä videoita ja usein tulee semmoinen juttu, että jos on vaikka joku pulla, niin sit ei niinku haukata, mutta se on tossa noin, koska se järkytys niissä jutuissa, että mitä toi taas teki tai mitä se just sanoi tai miksi se ajattelee jotenkin noin nurinkurin asioita. Niin se niinku, mun mielestä se on aivan huippu. Ja sitten kun näkee vielä mun äidin. Mitä se on, 67-vuotias, kun se nyt on, jos sen kauheasti valehtele. Niin kuin reaktio on niin kuin ihan samanlainen kuin mulla. Ja nauretaan ja ja sit joskus ihmetellään niin kuin monttu auki, että mitä ihmettä. Voiko tämä ihminen olla, jota me katsotaan, voiko se olla oikea? Ettei siellä kuitenkin olisi joku porkkanaryhmä takana. Siis yleisö, muutkin, on justiin tämä, että miten tämä on mahdollista. Että miten Niilo voi olla aito, kun se on niin erilainen, mutta silti se on niin samanlainen kuin me. Ja sehän tekee just Niilosta ihan äärimmäisen mielenkiintoisen seurattavan. Ja siksi sillä on edelleen yli 2000 katsomiskertaa uusilla videoilla. Koska se on mielenkiintoinen, vaikka se jaksaa valittaa ja paasata. Esimerkiksi mä en käyttänyt sanaa paasata ennen Niiloa, mutta nykyään sitä käyttää sitä sanaa. Ja tää on hauskaa myös, että niinku Niilolla on näitä sanontoja vaikka kuinka monta. Ne tarttuu, ja ne tavat puhua ja pölötellä, ne tarttuu. Ja siis Niilo on vaan Niilo. Mutta sillä on hokemat tavat, ei onnistu yhdellä kädellä, vaikka onkin alkuperäisesti ehkä kopioitu jostakin muualta, mutta nykyään se on Niilo, joka on aito, joka sen sanoo. Ja siis Niilo on mahtava. Niilo on jotain sellaista, jota ei ole aikaisemmin ollut, eikä varmasti toista tule. Ja siksi se vetää puoleensa se ukkeli. Sitä on pakko katsoa. Ei, nykyään niin kuin aamukahvit, kun mä äidille menen, niin ei se ole mitään, jos ei Niilo paasaa siinä taustalla. Et niin kuin, sen täytyy olla siinä. Se on niin kuin se on se arkijuttu. Se on se niin kuin päivän käynnistin. Ja sitten on just näitä tilanteita joskus, että hitto kun joku asia ottaa päähän, että nyt ei niin kuin huvittaisi mitään, niin laita Niilo pyörimään. Silloin sä tiedät ainakin, että joku voi vielä huonommin kuin sinä. Jotain ottaa vielä enemmän päähän joku asia kuin sua joku asia. Et joskus on tällaisiakin. Et niinku, ja niillä niinku saa, siis ne reaktiot, mitä se saa aikaiseksi. Ei sellaista voi kyllä käsikirjoittaa. Ei se, siis no sanotaan näin, että joku, joka osaa käsikirjoittaa, niin katsoo Niiloa, niin sitten se ehkä pystyisi tekemään siitä niin kuin jonkun tämmöisen hyvän jutun, mutta niin kuin, ei siis Niilon oleminen ja tekemiset, ne on niin kirjaimellisesti niilomaisia, koska ei, et sä voi sanoa, että no ikään kuin se olisi tehnyt jotain sellaista kuin se yksi tyyppi. Ei. Niilo tekee, vain Niilo tekee. Ja sit on niin hienoa, mitä mä oon niinku huomannut paljon, niin Niilossa on äärimmäisen paljon samaa kuin mussa. Ja tää on hyvä. Siis, ja sit sillä on niinku paljon samanlaisia asioita, siis tavaroita. Siellä on samanlaisia niinku 80-luvulta olevia jotain pannuja tai jotain niinku. Miten toikin voi olla Niilolla? Niilolla on ihan sama juttu kuin mullakin on ollut. Ja niin kuin mun äiti on huomannut kans niin kuin jotain justiin, että toi on ihan samanlainen kuin meillä oli silloin joskus. Ja niin kuin, no ihan totta kai tolleen voi olla, mutta se on niin hyvä, kun ne on siellä Niilolla.
Ja se on kantanut niin kuin lapsuuden kodistaan niitä juttuja, tai saanut varmaan äidiltään. Ja se käyttää nyt vielä, ja se on niin kuin just semmoinen, se on semmoinen lämmin hetki, kun sillä on niitä sellaisia alkuperäisiä juttuja. 90-luvulta joku mikkihiirilasi esimerkiksi, tai akuankkalasi, tai mitä silloin niitä. Että niin kuin joku semmoinenkin, että vau, koska onhan toi nyt kiva juttu, eihän siitä pääse mihinkään. Se on semmoinen virkistävä, hauska hetki, niin kuin, että tämmöinen kohta 40-vuotias ukko niin, ja ottaa vähän tosta noin smurfilasista. Niin kuin, tai siis eikä sekään niin kuin se, ei toi, vaan niin kuin se vaan, että hei, mulla oli lapsena tuommoinen samanlainen lasi. On se kivaa. Ja, niin kuin, ja just kun Niilo tekee sen. Että niin kuin, kyllä se vaan niin kuin on semmoinen helmi. Ja monet sanoo, että jos lopettaisi video, niin niin olisi helpompaa. No niin, tulee tämmönen Facebook-reaktio. Että ilman Facebookia olisi parempaa, ilman Niilo olisi parempaa, koska sit sulle jäisi enemmän aikaa. Mutta täytyyhän sun nyt katsoa se aamun 25 minuutin paasausvideo. Tai jos et sä sitä katso, niin sä koko ajan vähän kihelmöit, että nyt tarvitsis katsoa. Se täytyy löytää joku väli, että pääsee kattoo. Et niinku, mikä siinä on? Se on ehkä se kysymys. Et, onko se justi, että kun Niilo on äärimmäisen hölmö, ja sitten kuitenkin niinku, sit se niinku ei olekaan hölmö. Mut sit se on. Ja miten se onnistui näissä asioissa? Sitten on näitä hauskoja, just niin, kun se lukee, niin hyvin huomaa esimerkiksi, kun se lukee, niin se lukee sillä tavalla, että sille ei jää mitään päähän. Se sanoo vaan ääneen ne sanat, mutta ei se on ihan tyhjän kanssa. Sen niin kuin huomaa, että se vaan vetää niin kuin sen rivin, mutta ei mitään niin kuin jää. Ja siis nämä on niin kuin hauskoja juttuja tällaiset, mutta sitten taas, niin kuin, että näille ei oikein niin kuin edes nauraa. Et vakavia tämmöisiä ongelmia on nimenomaan lukemisen kanssa, laskemisen kanssa ja näin. Mut kuka niitä tarvitsee, niin kuin Niilo sanoo. Ja no tostakin tuli mieleen, että mulla on esimerkiksi monessa hokema, mä teen makutestejä, niin en mä anna arvosanoja, mä annan Niilo-sanoja, koska 5/5 on Niilo-juttu. Se on Niilon juttu, siitä ei pääse mihinkään. Monet on voineet käyttää sitä ennen ja jälkeen Niilon, mutta se on Niilon juttu silti. Se on silloin Niilo sana, asteikko. Ja mä en tiedä, kun olisi niin paljon enemmänkin kerrottavaa Niilosta, mitä mä oon mieltä ja mistä mä tykkään ja en tykkää Niilossa. Oikeastaan sinne me ei olla vielä mietitty, että mistä mä en tykkään Niilossa. Niin me voitais, no joo, mennään siihen saman tein. Niin Niilossahan on paljon totta kai tykättävää asioita, niin kuin mä oon nyt selittänyt näitä just näitä pieniä juttuja. Mutta sitten on näitä hyvin ärsyttäviä ja ei tykättäviä asioita. Niin on esimerkiksi justiin tämä, että miten se ei ota huomioon muita ihmisiä. No mä tiedän nyt, että jos Niilo katsoo tämän, nyt se kohauttaa ja niin kuin on, että hoh. Ei, mutta siis sillä on tällaisia niin kuin ongelmia esimerkiksi, niin kuin mä alussa taisin siitä mainitakin, että miten se hermostuu herkästi. Niin se ei. Silloin kun se hermostuu, niin sen päässä ei käy mitään muuta kuin se hermostuneisuus. Jos se hermostuu VT:lle, se hermostuu VT:lle. Jos se polkee, niin silloin enemmänkin tarkoitus näyttää, että hän pystyy olla tosi hyvä ja jättää VT:n sinne kilometrien perälle, kun piti vaan mennä vähän pyöräilemään eikä niin kuin mitään kilpaa ajaa. Sitten on myös semmoinen, että nyt kun se on esimerkiksi tiuskinut, sille
sille suoraan maagista pojalle, mikä se on. On se niinku, onhan se nyt aika hurjaa, koska nyt puhutaan selkeästi niinku lievästi kehitysvammaisesta pojasta, lapsesta, ja niin sekin on, että miten se on siihen päässyt. Mennään siihen kohta, niin se tiuskii sille niinku vihaisesti. Ja sitten se kuitenkin käyttäytyy niinku hyvin lapsenomaisesti tämän pojan kanssa. Ja esimerkiksi silloin, kun ne meni ostaa jotain limppareita ja keksiä, ja sitten ne meni syömään ne siihen johonkin pusikkoon. Ja se oli jotenkin semmoinen niinku ihmeellinen hetki, että se olisi ollut ehkä parempi, että sitä ei niinku olisi ollutkaan. Siis mä en niinku mitään pahaa niinku näe siinä, mutta siis se justi, että et niinku Niilon pitäisi olla varmaan, se on varmaan semmoinen miesystävä, kun on tämmöisiä niinku palveluita, että lapsille haetaan tämmöisiä niinku ystäviä, aikuisia ystäviä, niin se saattaa olla jostain sieltä, joku tämmöinen juttu niin saattaa olla, mä en tiedä. Mutta niinku voisi kuvitella, että siinä on joku tämmöinen juttu. Ja nämä on sitten semmoisen systeemin kautta ystävystyneet ja näin. Mutta on se nyt vähän outoa kuitenkin, että Niilo tavallaan asettuu niinku saman ikäiseksi. Koska kyllä siinä niinku haetaan vähän sellaista, että Niilon pitäisi enemmänkin. Niinku silloin kun sun pitää vähän niinku olla tavallaan johtava siinä tilanteessa, niin sä et tiuski kuten 10-vuotias kakara, vaan niin selität hyvin sille lievästi kehitysvammaiselle pojalle, että näin on hyvä ja näin ei ole hyvä, kuten silloin oli tämä, kun tuli tämä oikein iso draama silloin, kun Niil oli mennyt luistelemaan, mutta ei ollut ottanut sitten suoran maagista poikaa mukaan. Ja sitten tämä poika tulikin sinne luistelukentälle ja näki sitten Niilon siellä pukukopissa ja huusi sille, että mitäs hän nyt on tälleen tehnyt, että eihän sun pitänyt mennä tänään luistelemaan. Täällä oot kuitenkin. Niin siinä olisi pitänyt ottaa enemmänkin se aikuismainen ote siihen tilanteeseen, kun se, että sä rupeat tiuskimaan pojalle tolla tavoin. Mutta se oli yksi, tai siis se on semmoinen ärsyttävä ominaisuus, tai semmoinen ominaisuus Niilossa, mistä mä tykkään, että se ei niinku oikein osaa tätä asiaa tehdä. Ja sitten on just tämä muiden huomion ottaminen. Esimerkiksi silloin, kun se polki pyörällä Tampereella, niin se meinasi mummelin päältä ajaa, joka oli menossa automaatille. Niin Niilo kurvas suoraan sen mummelin eteen automaatin ja se mummelin välistä meni. Ja se oli aika hurja tilanne. Siihen olisi pitänyt puuttua niin kuin ihan kunnolla. Koska siis se mummeli, mä en tiedä, mutta vähän vaikutti siltä loppuliikkeeltä sille, että se lähtee kaatumaan Niilon sekoilujen takia. Mutta tällainen näin, että niinku muut ihmiset pitäisi ottaa paremmin huomioon ja vähän niinku kypsemmin hoitaa näitä asioita ihmisten kanssa, varsinkin nuorempien kanssa. Ne on semmoisia ärsyttäviä ominaisuuksia. Ja sitten on myös tämä, että kun Niilo pelaa, tai niinku hän haluaa lähteä pelaamaan, se ottaa siitä paineita. Oikeastaan Niilo ei halua mennä pelaamaan. Mutta sitä sitten, kato, kun sitä jatkuvasti fanit pyytää pelaamaan. Ja sitten se lähtee pelaamaan ja se ottaa siitä paineita. Niin Niilon pitäisi ehdottomasti ymmärtää tuo asia, että niinku, älä anna niiden fanien määrätä noin paljon. Älä anna niille sellaista valtaa kuitenkaan, mikä niinku vie sulta, sua ei huvita pelata, sä et silloin pelaa.
nyt sä menet sinne väkisin, sä menet sinne tiuskimaan sinne linjalle sitten. Että ei sekään oikea juttu. Ja sitten teeskennellään, tuli 2 tuntia tosi kivaa pelata CS. Peliä, mitä sua ei edes kiinnosta pelat. Et, niin. Että tämmöiset on sitten. Sitten on näitä suoranaisia valehteluita, niin kuin, että Niilollahan on ollut esimerkiksi näitä hammaslääkäriaikoja. Silloin nyt vuoden alussa oli paljon näitä peruutuksia ja tämmöisiä. Kerran Niilo oli jopa lähtenyt jo kävelemään pitkälle ja sitten oli tullut viesti hammaslääkäriltä, että ei sulla ole aikaa tänään. Niin sitten se oli säkällä vaan ottanut kaikki mahdolliset kamerat mukaan ja meni luontokuvaamaan. Ja kuvasi itseään jostain puiston penkiltä, että no, enpäs päässyt hammaslääkärille, että minäpäs kuvailen täällä. Ja sitten olikaan, siis nämä on niin kuin periaatteessa hauskoja juttuja silleen joo, mutta kun se valehteli, siis puhtaasti huijas. Ja sitten oli tämä, että kun se otti kuvakaappauksen yhdestä viestistä, niin se viestihän saman tien selvitettiin huijaukseksi. Että niin se viesti, mikä sieltä tulee oikeasti, niin se on täysin erilainen. Sitä ei yleensäkään ihminen kirjoita, vaan se tulee siitä järjestelmästä valmiista pohjasta. Niin tämä oli semmoinen, niin kuin, tämä oli aika jännä. Ne löytyy, jos ei ne löydy Niilon videoarkistosta, niin ne varmaan löytyy joltain laudalta. Kannattaa sieltä sitten etsiä nämä. Mä en nyt rupea etsimään. Tästä on tarkoitus vaan tehdä tämmöinen pölinää video, niin näin. Mutta tuossa on niinku muutamia asioita, joista mä niinku Niilosta tykkään yhtään, että ne suoranaiset valehtelut, niin ne on, niinku, ne haisee. Sitten Niilossa semmoisia hyviä puolia, kun haetaan, niin kyllähän siinä on, siis, no tai tämmöisiä niin kuin, missä tykätään ja ei tykätä, niin niillä on tämmöinen niin kuin mukavuuden halu justiin se, että pyykkiä pestään vain 30 minuutin pikaohjelmalla, koska yhtään pidemmät on vaan tyhmiä. Ne on niin kuin kans tällaisia, että ei, niin kuin, niin ei siinä ole tarkoitus se, että ne peseytyy siinä 30. Se on pitkä ohjelma sen takia, että ne peseytyy, ne puhdistuu ne pyykit. Siellä on erilaisia juttuja, mitä se kone tekee ja käsittelee sitä vettä ja näin poispäin. Sillä on niin kuin ihan syy sillä, että se kestää se ohjelma. Mutta niillä ei halua sitä niin kuin hyväksyä. Ja sit on niin kuin yksi tuosta vihaamisesta. Tämä on niinku puhdas vihaaminen. Tässä kohtaa minä sanon, missä minä vihaan Niilossa yli kaiken. Se räkiminen. Eikä sekään, että se räkii. Mutta kun se räkii keittiössä, lavuaarissa. Se räkii siinä keittiön lavuaarissa, jossa se myös pesee mahdollisesti tomaattinsa, jotka se syö. Siis tai tarjoilee muille. Siis se on jotain niin järkyttävää ja oksettavaa, että se menee sylkemään niin kuin ihan oikeasti räkimään keittiössä. Siis keittiössä, minkä kuuluu olla puhdas, jossa sä teet ruokaa, syöt. Sä et räis siellä, jumalauta, sitä sä et tee. Se on viimeinen teko. Ja sitten se ihmettelee, kun naisia ei näe. Ja pieremisestä muuten, siitä, se on hauskaa. Se on, siis se on kauheata, mutta se on hauskaa. Sitä ei voi sanoa, että en tykkää, koska se on sitä aitoa tupettamista, Niilon sanoen. Että eihän sitä pierua säästää pidä. Miten se menee se sanonta? Mä oon hirveän huono näissä videoissa muistaa ikinä sanontoja. Mutta joo. Kyllä joo, antaa paukkua vaan, jos siltä tuntuu. Anteeksi, eihän se ole paukkua, se on se, Niilo sanoo sillekin, se on röpöttämistä. Kyllä röpöttää. Siis nämä on niitä sanantoja, Niilon juttuja, mahtavia. Nämä on niin hauskoja. Että kyllä niinku
Niilon videoita, niin hitto vie kyllä niitä katsoo. Ja niitä on niinku pakko katsoa. Mä pystyn pitämään jonkun viikon pausin. Nyt muuten pidin. Viime keskiviikosta, nyt on maanantai. Tai no, ollaan jo tiistain puolella. Mutta tota noin niin. Viime keskiviikosta maanantai tähän, tai eilisen päivän aamu, pystyin pitämään niilopaussi. Se on aikamoinen suoritus. Että tota noin. Kyllä tässä Niilon seurassa pysytään, ja toivottavasti pysytään pitkään. Niilostahan se tietenkin on kiinni, kuinka kauan niitä videoita jaksaa tehdä, mutta kyllä mä sillä voisin sitäkin suositella, että pitäisi pienen paussin, koska noin sisältö niissä videoissa alkaa olemaan aika hurjaa, niin kuin tosi negatiivista ja näin. Pitäisi pienen paussin, ehkä kävis tota noin, niin katsomassa vähän sitä sen yhteisöä, joka sillä siellä on, ja kävis tutustua siihen. Ja videoita tietenkin saisi paussin aikanakin tulla, mutta niin kuin ei tällaisella hullulla tahdilla, että siellä on 5 videoa päivässä tehty ja tota, ne kestää 2 minuuttia. Et tota, no nekin tietenkin. Kyllä ne saa yhtä paljon katsojia ja kommenttiosissa aina nauretaan vaan sitä, että kuinka monessa flunssa päivitysvideo tämä oli tai paasausvideo. Että tota, nää on niinku, nää on sitä helmeä, tää on sitä justi, ei tällaista tee kukaan muu kuin Niilo. Nautitaan sitä ukkelista niin kauan, kun me vaan voidaan. Tää on mahtavaa. Jatka Niilo samaa mallia. Best of kaikki. Oikeesti, en mä tiedä, mä olen väsynyt, kello on 2 yöllä, mä lähden nukkumaan ja tota, joo. Sama malli, täältä, tähän.